No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaope. Eskimo Callboyta on pyydetty aivan valtavasti ja itse asiassa kuukausi sitten ensi reagoin heihin ja törmäsin heti tekijänoikeusvaikeuksiin. Rohkaistun kuitenkin nyt jo tekemään heistä toisen reagointivideon, koska pojat henkilökohtaisesti auttoivat minua pääsemään näiden tekijänoikeusvaikeuksien yli, mikä oli aivan todella hieno ele heiltä ja he vaikuttavat äärettömän mukavilta tyypeiltä sen lisäksi, että tekevät ihan bangeria musiikkia. Joten, let's go, pump it! Tämä kappale on ollut tapetilla heidän hakiessaan Euroviisu-ehdokkaaksi Saksalle. Ja eivät ilmeisesti päässeet kuitenkaan läpi tästä skapasta, koska kappale ei ole radiosoittokelpoinen. Whatever that means. Let's see what the fuss is all about. Love that stretching. 4. pulssi kutsuu liikkumaan. This is just so goddamn fun already. Ensinnäkin, mikä saumaton grooven muutos tosta kertsistä. He aloittivat, siis tulivat kertsillä sisään. Mutta mä jäin miettimään, että onko tää pop-osaan, tai onko tässä pop-osan ja heavy-osan välillä modulaatio. There is definitely some chromatic action happening at least here in the heavier part. Ba-da-da-da. This fucking life is what I'm all about. I wanna feel it day and night. I wanna feel it day and night. My work of my delight. You are the power of my life. I wanna pump it better. I wanna feel it day and night. My work of my delight. You are the power of my life. I wanna pump. Okay. I have a good one. Are you ready? Is that a heavy guitar? Okay, sorry about that. Just look at my blood. What a perfect mind. I'm pumping like a pro and I never really stop. I push myself and I push you down. My body is a ball, look at me from you cartoon. Do you really want to work it out? Cause I won't take it slow. Okay. This fucking life is what I'm all about. You're serving going in with every Jesus. I love these happy synths. The drummer on the treadmill kills me. Pump it. And if you feel like your body's giving up, you gotta get the pain and just pump it harder. And if you feel like the pain is getting real and making you look. Okay, I am getting some heavy Limp Bizkit influence coming through here. Tässä on enemmän tekstiä ja räpinomaisuutta aiempaan verrattuna. Oh, that's heavy.
And that's it. That poker face is on another level. Oh my god. Jätetään tuo tuohon hetkeksi. Kyllä, odotin jälleen ultimaattisen viihdyttävää esitystä, mutta jälleen kerran Eskimo Callboy onnistui yllättämään odotukset. It's just a combination of... Okay, let me word myself again. It's a combination that you feel like you wouldn't like, but after hearing it, you just can't get enough of it. Do you know what I mean? It's not only their genre of music, it's the light-hearted way that they do it that just puts a smile on my face. I can't help it. Meillä on rumpali juoksumatolla, raskaita painoja, nostetaan musiikin tahtiin, kaikki koreografiat kokonaisuudessaan, tyyli, hauskaa tässä videossa. Musatyylillisesti sain 90-luvun ja 2000-luvun Eurodance-viboja, like Aqua, Cascada, I need a miracle. Mutta musavideosta taas tuli mieleen, että ihan kun tässä olisi tietoisesti viitattu ikonisiin musiikkivideoihin Madonnalta, tiedätkö sen I'm hung up, I'm hanging up on you. Mä linkkailen näitä musiikkiesimerkkejä alle, jos et saa näistä mun tapailuista selvää. Ja yksi vielä, mä en muista sitä bändiä, mutta biisin nimi on Call on Me. Tosi aerobic-sävynteinen musiikkivideo. Ei ihan samaa tyyliä, mitä heillä on tässä tämä kertsi, mutta se menee se heidän kertsi, että Call on me, now me, call on me. Mikä se on se bändi? En muista nyt. Mutta jutellaan sitten hieman syvemmin Nikon ja Kevinin voksuista. There. There's clearly some acting and role going on, obviously, but I seriously think he sings it like that live. Look at his expression. Tällä tarkoitan tuota kapeaa, keveää vokaalin käyttöä, vahvistaen keveyttä tuolla hymyllä. Niko ei jää konsonanttien taakse, myöskään esimerkiksi I wanna pump it better. Vanhan laulaa I wanna pump it better, better. It's not better, it's better. Kun vokaali on avoin, niin ääni pääsee hyvin ulos. Upeaa ääntämistä, tekstistä saa selvää. Tämä on nopea kappale ja ei ole helppo laulaa näin paljon tekstiä noin nopealla temmalla. I wanna day and night, work my daylight. You are the power of my life. I wanna pump it better. Todella hyvin pysyy temmossa kiinni. Yksi juttu vielä, ennen kuin kuunnellaan tää uudestaan. Nikon ääni, tuo vängähtävä mix, toimii tässä kontekstissa tosi hyvin. Kuulostaa siltä, että hän olisi aika lailla mukavuusalueellaan tässä äänialansa puolesta. Ja oiskin mielenkiintoista tietää, minne asti hänen äänensä taipuukaan. Kuunnellaan tää vielä. Kevyttä ja aika helpon kuuloista Nikolle. Siirrytään sitten Keviniin. Täällä. Minä en ole missään nimessä, muistutan, Extreme-laulutekniikoiden asiantuntija. Olen tosi uusi tällä saralla, mutta tämä kappale näytti jopa mun kaltaiselle Scream-noobille paljon mielenkiintoisia puolia Kevinistä.
kuuntele toi I won't take it slow kohta. Täällä kuuluu jo hieman äänihuulikontaktia ja mulle tuli tästä mieleen mun taannoinen Spirit Box-reaktio ja Courtneyn screamit. Kevin kuitenkin käyttää äänihuulikontaktia hyvin harkiten. Ja kun äänihuulikontakti kuuluu läpi vain silloin tällöin, tulee siitä hieno kuulijan korvaa herättelevä efekti. Ja tämän jälkeen kuuluu, että Kevin tarjoilee jo matalampaa settiä. His grunt is so dope. Montakohan lauluraitaa tässä on? Oh my god, that is so cool. Onks veikkauksia montaka lauluraitaa tässä on? Tai varmaa tietoa. Tule toki jakamaan, jos tiedät. I'm dying to know. Mutta voit tulla myös kommentoimaan fiiliksiä ylipäätään tästä videosta, kuten aina, mitä tykkäät Eskimo Callboysta ja mitä tykkäsit mun reaktiosta heihin. Muistathan myös tykätä tästä videosta, seurata mun kanavaa ja klikata sitä kelloikania, niin et myöhästy mun seuraavan viikon videosta ja sen ensi-ilta-chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Siihen asti. Moi moi!